No niin, tervetuloa seuraamaan mun päivää. Tänään on torstai 5. helmikuuta eli Runebergin päivä ja mennään katsomaan vähän opehuoneeseen. Niina, on ihana päästä kuvaamaan mun päivää mun ihanien opettajakollegoiden kanssa. Jaa, tänään näyttää olevan jonkun synttärit. Mennäs kyselemään synttärionnitteluja. Hei Laura. Laura, kerropa meidän synttärisankarille vähän onnitteluja. Ai okei, synttärionnitteluja. No, onnittelut. Huomenta, Mattas! No huomenta. Olisiko sulla jotakin onnitteluja synttärisankarille? Onnitteluja? No onnea sinne! Ja Jukkis, hei! Olisiko sulla jotakin onnitteluja synttärisankarille? Kerropa. Onnea. Niin, musta tuntuu, että kukaan ei oikein tiedä, että kuka meidän synttärisankari on. Toki en tiedä minäkään, mutta katsotaan, että mitä tästä päivästä tulee. Joo, tosiaan, kun oli koulukallereja, niin mä ajattelin, että ensi vuonna niin sun on ihan järjettävä teema. Joo. Aina teidän istumajärjestys tehty valmiina, eli Leena ja Petri sieltä vierekkäin ainakin, ja muut voitte katsoa tästä paperista. No, moikka kaikille. Olette saattaneet jo nähdä kalenterista, että tänään on erityinen päivä. Joo, kuten sanoin, tänään on erityinen päivä. Syntymäpäivä. Eikö olekin mukavaa? Voi perkele, kun tuo imuri tulla tuohon päälle, niin emme ole kuullut yhtään mitään. No, juhlat pidetään tänä iltana, eli kannattaa heti ryhtyä hommiin. Ja minulla on Sarilta monisteita, silmiin katsomisesta ja työergonomiasta. Ja sitten olen jakanut teidät pareihin, Leena ja Anniina. Te hoidatte ruokatarjoilut, Linda ja Jukka, juhlan ohjelma on teidän vastuullanne. Sitten Laura ja Petri, teillä on juhlatilan koristelu. Ja kannattaa tehdä hyvissä ajoin, ei jää töitä roikkumaan. Ja sitten ei muuta kuin hommiin. Joo, siis ajattelin, että siitä voisi olla musiikkia ja tanssia, ja sitten meidän improryhmä voisi vetää siinä sellaiseen harjoituksen. Ja sitten 15 hevosta voisi laskeutua katosta. Leena! Meidät parjattiin! Meillä on ruokanuti, niin kuin se sanottaisiin englantilaisittain. Yes. Iik, mitä me voidaan syödä? Hear ye. Calm down, my friend. Ajatellaan fiksusti.
Miksi joku ei saisi syödä jotain? Allergiat. Joillakin voi olla allergioita. Meidän pitää kysellä allergioista. Toi on amazing idea lähteä liikkeelle allergioista. Ota tarra. Niin, mitä sä ajattelit, kun Kaitsu kertoo juhlista? Kun mä kuulin tästä, niin mä muistin, että 5. helmikuuta juhlimme Runebergin päivää. Runebergin päivä on siis päivä, jolloin juhlimme Runebergin syntymäpäivää. Siis Johann Ludwig Runebergia, jossa hän lopulta sitten kuoli sairastettuaan pitkään. Toinen vaihtoehtohan sitten olisi huomenna vietettävä saamelaisten päivä, joka sitten toisaalta olisi, jolloin se sai kansallisen liputuspäiväaseman ja sitä liputettiinkin ensimmäisen kerran vuonna 2004. Eikö just vuosi sitten ollut Kaitsun synttärit? Eihän ne sit voi olla Kaitsun synttärit, kun ne oli jo. Joo. No, eihän se taisi ollakin. Mut pitäisikö meidän mennä kattoo koristeita mun luokasta? Ei vitsi, mulla ei oo nyt näitä allergia-Catherinos. Mun piti tehdä niistä lunttilappu tänne Stiinan ilmoitustaululle. Hei, ootteko te nähnyt Jukkista? Mulla on niin monta rautaa tulee sitä esityksen kanssa ja nyt mä hukkasin mun työparinkin. Ei oo kyllä. Meillä on ollut niin kiire tarjoiluhommissa. Pitäisikö kysyä tuolta ruokalasta, jos sieltä voisi löytyä lisätietoja? Ja milläs fiiliksillä lähdette tähän tehtävään? Meidän täytyy ottaa kaikkien erityisruokavaliot huomioon. Kun me halutaan, että kaikki on feeling all fine and dandy on this beautiful birthday. Muahan pyydettiin tekemään tää synttärikipale ja sehän on mulle helppoa kuin voin syönti. Päivän koristreeni vibat. Loistavaa tennistä. Sisään. Mä tarttisin jonkun lurituksen. Lurituksen. Mitä sulla oli siinä auki? Ei yhtään mitään. Ei yhtään mitään. Noin laitteet kyllä. Niin niitä koristeita. Mhm. No. Mä ajattelin kehkosta tuolta, että sen vois ottaa. Petri haluaisi koristeeksi jonkun presidentin. Ei kai siinä mitään. Tarja Halonen oli ihan varteenotettava vaihtoehto, kun Minna Kanttia ei ollut lähimaillakaan. Minna Kann! Minun korkitkin olisi parempia kuvattavia kuin joku suvereeni hallitsija. No mitä jos sä ajat tänne miettimään näitä kotitehtäviä, niin mä käyn kysymässä Juholta. Sisään. Voi helvetti Juho, kun mä en jaksa enää Petriä. Se vaan jauhaa niistä jostain presidenteistä koko aika. Mitä sä teet? Sitä biisiä sinne juhlaan. Ai jaa. No mut laitaks sinne vähän sit kans Matrixin soundtrackia? No se on varmaan copyrightin takana, mutta enköhän mä siihen jotain keksi. Onks Jukkista näkynyt? Se kävi tässä just. Voi hitsin pimpulat. Mut onks sulla Juha sitä omenaa vielä? Se on tässä. Juha muuten, teekö sä sitä biisiä? Kun mulla olisi sellainen ajatus, että sä voisit tehdä kuorolle sovituksen, ja sit sieltä tulisi 7 hevosta molemmista suunnista, osa kuorolaisista voisi ratsastaa niillä, sit sieltä tulisi sellainen 6-7 kyyhkystä, ja sitten pelaisi sulkapalloa, ja sitten siellä olisi kaikki pyrot ja serpentiinitykit, ja sitten Antonio Banderas laskeutuisi loppuhuipennukseen katosta, ja... Mites? Joo, enköhän mä jotain keksi. Mahtavaa, Juho. Sä oot kyllä paras.
Ohjelma jatkuu pienen katkon jälkeen. Koulun nuorten kofeiiniaddiktion seurauksena OPKH värväsi meille uuden tehokkaan automaatin. 1700-luvulla alkanut teollistuminen on mahdollistanut tämmöisetkin koneet. Ohjelman teille tarjosi YTL. Ei mun ne hevoset vois olla niin hyvä juttu. Ja mun Antonio on kyllä pakko saada tähän. Ja sit sellainen salainen kuoru voisi olla myös tosi hyvä. Jos noi murupulaset vaan jaksaa lisää treenejä. Jeesus, kun se Jukkis on kyllä iästään huolimatta kova tuossa piiloleikissä. Kun ei hyvää herraa löydy mistään, vaikka mistä nurkasta ettis. Hei, pysähdy! Ei hitsi. Moikka! Ootko sä saanut selville mitään uutta? Yes, girly pop. Mä kyselin ruokalan henkilökunnalta about the allergies, ja ne ties jotain. Mä sain ruokalasta tietää, että jotkut on allergic to lactose, ja että Sirja on allerginen hevosille. Ja kuulemma, se pienenä ratsasti vaan puuhevosilla. Ai joku on allerginen hevosille! No sä ootkin tehnyt hyvää työtä. Ota tosta tarra. So, I was thinking, jos mä hoitaisin ton ruokapuolen, niin sä voisit hoitaa noi juomat. Hyvä idea. Ota tääkin. Yes. Eli syntymäpäivä 5. helmikuuta. Joo, ja tähänhän tulisi sitten I, ja ei ole mikään iso virhe, että vähän annan tällaista rajua rakkautta, jotta sitten jatkossa muistaa. Joo, I. Hei kaverit! Mä tarvitsisin teidän kaikkien allergian niin, että saataisiin mahdollisimman mieluiset juhlat. No, mä oon ainakin allerginen aika lailla kaikille muulle paitsi kissoille ja siitä kenguruille. Voi mä niin rakastaa mun kissaa kunnalta. Oi, se on kyllä suloinen, se on. Joo, on. Me ollaan nyt tässä Pasin kanssa mietiskelty, että kenen synttärit nämä vois olla ja laskettu näitä todennäköisyyksiä. Me ollaan kuultu juttu, että osa meidän opettajista on ollut kokemassa alkuräjähdystä. Mä oon sitten allerginen nailonille. Joo, mä menen Juhon luo. Sisään! Hei Juho. Moi. Mä tulin vaan katsomaan, mitä sä täällä puuhaat. Mä teen vaan tätä biisiä sinne synttäreille tai vuosipäivä, joku juhla. Ai, no voisit sä lisätä siihen vähän death metalia. Ja muista, ei metatekstiä ja muista käyttää hepkaavaa. Selvä. Yes, kiitoksia. Niin, Maiju, sä näytät vähän erilaiselta. Ootko sä kattonut peiliin? Jaiks! Siis mä en tiedä minne mun perukkini on kadonnut ja pitää varmaan mennä pyytämään Kähköseltä uusi. Ei Petrin kanssa työskentele olekaan niin vaikeata, kun se ei ainakaan kutsu miuta omenaksi. Katsella sitten näitä koristeita. Mä ajattelin jotain tällaista. No jumaliste, Tarja Halonen. Tosta mie tykkää.
itse ajattelin solmia välirauhan ja ottaa Suomen ainoan naispresidentin, jotta pääsisimme asiassa eteenpäin. Mutta jos olisi minusta ollut kiinni, niin olisin ottanut Suomen ainutlaatuisimman presidentin, nimittäin Urho Kaleva Kekkosen. Mä voisin soittaa tuolle Sepolle ja kysyä noita tikkaita. Joo. Hallota. Hei, eikö sulla olisi noita tikkaita, kun pitäisi saada noi koristeet ripustettua? Ei, on hau Havailla. Ei yksi taulu riitä kyllä mihinkään. Pitäisikö meidän hakea Illiluokasta lisää? Hyvä idea. Mä oon nyt 2 tuntia yrittänyt venata jukkista ja 6-7 kertaa yrittänyt saada sitä kiinni. Mä kysyin Johannaltakin jotain vinkkejä, että miten mä voisin kloonata itteni. Että olisiko sillä jotain vinkkejä Pilsasta. Mitä sä teet? Yritän saada jukkista kiinni. No, onnea siihen. Ja ota tosta tarra. Vihdoinkin jukkis! Mä oon yrittänyt saada sua vaikka kuinka kauan kiinni. Sun pitää olla mun hevonen, koska Sirja on allerginen. Ja sitten pitää laittaa sulle valjaat. Sit sä voit laskeutua sieltä katosta. Jiho! All the wonderful people here have so many allergies. Meidän kyselymme perusteella vegenuget olisivat olleet paras tarjoilu. Harvi vaan, ettei niitä enää valmisteta. Nyt meillä on ihan liian vähän ruokaa. Eikä mun mopoautoon mahtunut enempää jäitä. Me ollaan ihan silikuus. Siliguuses? Mitä me nyt tehdään? Oh my god. Wow. Te pelastitte meidät. Thank Varsågoda. Thank you so much. I love you guys. Jag älskar dig också. Wow. Vi tyckte att vi borde komma och hjälpa till. Ja, vi har kanelbullar och kakao. Jag ska sätta er till purken. Niin jo. Laitetaan se tonne Tarjan viereen sitten. Mä laitan uudet. Ja. Toi tuohon sitten. Noin, niin näkyy herran kunnolla se. Tästä minä tykkään. Mitäs sä teet? Mä laitan tekniikkaa kuntoon sitä mun biisiä varten. Siitä tuli nyt vähän erikoinen, kuten mun serkkuni sanoisi, mutta musta tuntuu, että kaikki tulee tykkää siitä. Vieraat saapuu. Hei, kuda. Tölkit ja muut energialitkut voisitte jättää ulkopuolelle. God kväll. Päivää. Päivää. Hej, good evening. Päivää. Hejsan. Yes. Ja ne hevoset kai tuolta katosta ja nyt ei oo kuoroakaan tässä. Ja... Mä oon aina laittanut purkkiin. Ne on niin semmosia pikku murupalleroita. Joo, mä aina sanon gumorron. Joo. Itse asiassa tänään luokan kanssa tuollaisella ekskursiolla, että se oli se hissan neloskurssi, millä me käytiin katsomassa. Toi oikein sopii. Joka päivä mä katson, että on kyllä hieno. Tää on kyllä mun hieno. Ainakin 4 vaatekaapissa löytyy.
pulla pullava, pulla pullava. Moi kaikille taas. Suurkiitos kaikille järjestäjille ja myös osallistujille. Te teette tästä upean tilaisuuden. Tämän päivän kunniaksi mä kirjoitin pienen runon, jonka nyt haluaisin lausua teille. Aamulla kun töihin astelin, iloissani jo silloin olin, kun tiesin mikä illalla odottaa. Juhlia pitkin päivä kaikki valmistaa. Tänään kaikilla on hyvä mieli, sitä jo aamulla moni asia kieli. Onnitteluja Mattus on kerännyt. Juhlia varten minäkin aikaisin herännyt. Leena ja Anniina ruoat tarjosivat. Se iloa toi, vaikka taivasta pilvet varjostivat. Juho laulan valmisti. Hän sillä hyvän tunnelman varmisti. Linda ja Jukkis ohjelma järjesti. Laura ja Kähkis tilan koristi. Mukana myös kaikki muut. Iloisina kaartu opettajien hymysuut. Nyt siis sankarille hurrataan ja kaikki yhdessä nauretaan. Kun syntymäpäivänsä juhlistaa, täs tänään ihana kaitsu saa. Kenelle sä järkkäsit näitä juhlia? Johanna Palmunen. Runeberg. Mä näen Liikka-Jaani ja Sarin pistämässä jalalla koreaksi, niin mä ajattelin, että tää on heidänkin sortin vuosipäivä. Sorsalive. Tolosen Pekka tai Iina Nuorukainen. Mä luulin, että ne oli Riitan juhlat. Nämähän on Jaanin juhlat. Ai Pasi sanoi, että nämä on mun synttärit. Jukkis! Minä kyllä tiesin, että nämä oli Kain juhlat. Minä opetin hänen äiti kultaansakin. Ja olin myös Kai Olevi Heinon ristiäidinä sylikummina. Siis mitä? Jukkis oli koko ajan tekemässä tätä saakelin korttia. Sen piti olla mun hevonen. Nyt mulla meni kaikki suunnitelmat ihan täysin uusiksi ja piti valita toisiksi paras ohjelmanumero. Otetaan tähän väliin yksi pallopeli. Onks kaikki valmiina? Mulla onkin teille tarina. Silloin kun mä olin lapsi, niin mulla oli hamsteri ja koiran nimeltä Bismarck. Ei pläkäreitä! Vasemman hän sai sitten. Hän! Uusi! Otetaan vaan uudestaan. Toinen oli ihan varteutettava vaihtoehto, kun Minna Kanttia ei ollut. Onko se sitä biisiä? Eikö olisiko sulla sitä omenaa? Okei, mennään uudestaan. Ai jaa, no mut voisiko siihen laittaa kans vähän jotain Vittu, sori. Ota tarra. So I was thinking, jos mä... Hei kaverit. Mä tahdon... Ei se Petrin kanssa työskentely olekaan niin ei